Päästä irti loukatuksi tulemisen tunteesta ja loukkaus lakkaa olemasta. Näin sanoi Marcus Aurelius. Okei, joo, mutta miten? No, mä näytän sulle, miten näkökulman vaihtamista voi harjoitella. Kuvittele, että joku pieni lapsi tulee sun luokse ja haukkuu sut pystyyn. Se kiroilee sulle, puhuu sulle tosi törkeitä asioita. Todennäköisesti sä pystyt hallitsemaan omat tunteesi, jotka anna sen hyökkäyksen mennä sun ihon alle, koska kyseessä on vaan lapsi. Tää loukkaus voi olla yhtä kova kuin jos se tulisi aikuiselta, mutta sun oma määritelmä tuosta lapsesta auttaa sua orientoitumaan tuohon tilanteeseen sellaisella tavalla, joka sopii. Mielenkiintoista tässä on se, että meidän reaktio tähän loukkaajaan on tulossa siitä, miten me määritellään hänet. Ja tämän loukkaajan määritteleminen tässä tapauksessa vaan lapseksi auttaa päästään irti tuosta loukkauksesta. On mahdollista oppia hallitseen omia reaktioita ja tunteita kaikkien ihmisten kanssa samalla tavalla, eikä antaa näiden ulkoisten tekijöiden määrittää sun omaa sisäistä rauhaa ja sun hyvinvointia. Sun vaan täytyy osata määritellä se tilanne uudestaan. Tämä ei todellakaan aina ole helppoa, mutta se on mahdollista harjoittelemalla sitä.